No niin, mä ajattelin aloittaa tämmösen tarinakanavan tekemiseen ja mä oon kirjoittanut tässä esikoistarinani. Siis tälle kanavalle ilmestyi tällaisia tarinoita ja tämän mä voisin luokitella kauhun ja romantiikan sekoitukseksi. Ja tässä näkyy se, millaiseen vihaan joku ihminen voi joutua henkisessä paineessa, mutta en mä nyt paljasta tässä enempää. Sanon vaan, että tää ei oo millekään kaikista herkimmille persoonille tehty, että täällä löytyy kannibalismia ja sellaista seasta, että jos inhoat sellaista, niin en suosittele kuuntelemaan. Tarina alkaa. Tarinan nimi on Saatanan palvoja. Ja no niin, tämä on tarina minusta. Minun nimeni on Santeri Jälkimaa. Synnyin 1939, mutta en ole kertomassa syntymästäni, vaan kuolemastani. Nimittäin olin aivan tavallinen koulupoika, mutta olin kiusattu. Olin järkyttävässä henkisessä tuskassa, kunnes tapasin hänet. Päivä oli 29.10. ja olin tulossa kouluun, kun pahin kiusaajani, Matias, pyöräili ohi ja heitti puoliksi juodun piirtelän päälleni. Kihisin raivosta, mutta hillitsin itse. Ajattelin, että jos joku on noin idiootti, antaa olla. Mutta kun kävelin eteenpäin, näin tiellä tytön, jolla myöskin oli piirtelöt päällään. Niinpä ajattelin, eihän siinä ole mitään pahaa, jos menen juttelemaan hänen kanssaan. Menin tytön luo ja kysyin, mitä oli tapahtunut. Tyttö pysähtyi ja tiuskaisi. Kovastippa sua se kiinnostaa. Haluatko säkin heittää mua jollain? Anteeksi, minä sanoin. Et ole ainoa, jolla on piirtelöt niskassa. Silloin hän katsoi minua ja hänen ilmeensä pehmeni, mutta hänen silmänsä, ne olivat oudot. Ne olivat luonnottoman vihreät, mutta ne loistivat pelkkää raivoa. Mikä sun nimi on? Tyttö kysyi. Santeri, minä vastasin. Tyttö hymyili kauniilla valkoisilla hampaillaan. Minä olen Maria. Sitten tyttö kysyi, kävelisinkö hänen kanssaan. Suostuin, mutta hän alkoi kysellä minulta. Hän kysyi, kuinka kauan minua oli kiusattu ja kuka oli vastuussa. Koululle päästyämme hän sanoi, tuollaisen kiusaamiseen pitää vastata voimalla. Eli toisin sanoen, sun täytyy lyödä niitä. Sitten kello soi ja erosimme, mutta jäin miettimään hänen sanojaan. Seuraavalla välkällä Matias tuli vittuilemaan. Onko sillä uusi tyttöystävä? Se uusi outolikka. Ja sitä samaa jatkui koko päivän. Koulun jälkeen Maria tuli luokseni ja näytti minulle kirjaa Saatanalliset voimat. Hän avasi sivun, jossa puolustautuminen käsiteltiin. Kiusaaja saa voimaa heikkoudestasi, ja siksi sinun on vastattava voimalla takaisin. Silloin Matias tuli paikalle. Santeri ja lutkaa yhteen sopii plats. Maria oli lyönyt häntä nuppiin ja hakkasi häntä nyt täyttä menoa. Mutta sitten Matias pääsi voitolle. En voinut muuta. Hyökkäsin hänen kimppuun ja lopulta hän rukoili meitä, kun 2 poskihammasta oli irti. Tietenkin Marian oli pakko potkaista vielä kerran munille. Sitten Matias lähti, mutta me purskadimme nauruun, vaikka Marian nenä oli murtunut ja minun sormet olivat taittuneet. Käänsin ne takaisin, samoin Maria teki nenälleen ja suuteli minua. Suuteli huulille ja sanoi, tavataan huomenna. Mutta sen päivän jälkeen ei mikään ollut ennallaan. Emme tienneet, että emme enää koskaan eläisi normaalia elämää. Oli jo ilta, kun ovikello soi ja siellä oli poliisi, joka vaati minut pahoinpitelystä mukaansa. Kun astuin autoon, Maria istui jo siellä. Se kanteli, hän sanoi, eikä muuta. Meidät vietiin mielenterveystesteihin ja meidät todettiin mielisairaiksi. Jouduimme mielisairaalaan ja samaan selliin. Siitä olimme hyvillämme. Mutta tunnin päästä Maria sanoi, voimme päästä pois. Miten? Minä kysyin. No totta puheen, minä olen noita ja saatanan palvoja. Ja sinusta olen tehnyt samanlaisen. Kun suutelin,
Silloin tajusin sen järkyttyneenä. Pystyin nostamaan tavaroita koskettamatta. Kysyin mitä tehdään, Maria sanoi. Tapamme Matiaksen. Pääsemme hänen luokseen ajattelemalla, että haluamme sinne. Hän otti minua kädestä kiinni ja pian olimme talolla. Menimme Matiaksen huoneeseen. Hän oli rukoilemassa. Turha toivo. Loidimme hänet hiljaiseksi ja aloimme kiduttaa. Maria otti hänen jalkansa ja mursi sen. Minä taas leikkasin hänen vatsansa auki ja revin sisäelimiä ulos, mutta en niin, että hän olisi kuollut. Söimme hänen ohutsuolensa, leikkasimme korvat irti ja lopulta revimme häneltä silmät päästä. Mitä? Etkö pysty tappelemaan, hä? Katkaisimme silmävaltimot. Minä söin vasemman silmän ja Maria oikean, mutta silloin näimme siniset vilkkuvat valot, jotka vaativat ulos. Hänen äitinsä oli vakoillut ja soittanut poliisit. Menimme ulos. Siellä söimme ensiksi hyvin nopeasti toisaalta hänen aivonsa ja sydämen. Sitten aloimme loihtia. Autoja räjähteli ja poliiseja kuoli, mutta yksi luoti osui Mariaa päähän. Hän oli kuollut. Silloin minun iski niin suuri viha ja raivo, että räjäytin koko korttelin ja marssin ruumiin kanssa pois. Menin metsään. Sidoin toisen köyden puuhun ja toisella köytin hänet kiinni itseeni, omaan kehooni. Hän roikkui rintaani vasten. Huusin, rakastan sinua saatana ja rakastan sinua Maria. Sen jälkeen hirttäydyin ja koko maailma pimeni silmissäni.